Jos mietit ihmisiä sun ympärillä, niin eikö kaikkein parasta seuraa on ne, jotka osaa nauraa itselleen? Ne vetää sitä ronskia huumoria niistä omista mokistaan. Se on ihan uskomatonta. Aivan mieletöntä. Sä tunnet, kuinka sä kuulet niitä kommentteja. Ai että, mä rakastan sun asennetta elämää. Miten sä pystyt nauramaan itsellesi noin paljon? Miten sä pystyt vetämään tosta noin paljon huumoria? Niin sä oot silleen, että hei, mä mokasin ja mä opin. Ei vitsi, oli oikeastaan aika makeeta mokata. Sä kerrot sille, joka sitä ihmettelee, että hei, mä otan jokaisen hetken mahdollisuutena. Mä mietin ja kuuntelen näitä hetkiä. Mitä nämä mulle opettaa? Mitä mä voin ottaa tästä mukaani? Mihin tää mua vei? Ja sitten kun vähän ajan päästä katsoo, niin ai että sitä synkroniaa, mikä sun elämässäsi vallitsee. Asiat soljuu eteenpäin, asiat seuraa toisiaan. Ja kun me pystytään näkemään se vasta jälkikäteen, koska meidän elämässä ei ole järkeä, kun vasta jälkikäteen. Eli mitään mitä tapahtuu, niin siinä ei oikeastaan mitään järkeä ennen kuin se on tapahtunut. Koska silloin me pystytään yhdistämään se ja näkemään se, miten ne asiat johti toisiinsa. Miten tosta mokasta tulikin tällainen ihan uskomaton mahdollisuus. Jos susta tuntuu, että sä mokaat, se, että sättisit ittees, niin älä kysy itseltäsi, mihin mahtavaa seuraavaan juttuun tää voi mut viiä. Aina pitää kuitenkin katsella, että olisiko voinut tehdä jotain vähän paremmin ja tälleen. Se ei tarkoita sitä, etteikö me opittais koko ajan. Me kasvetaan. Koitetaan erilaisia juttuja. Ja sit, jos mokaa oikein pahasti, niin sit pyydetään anteeksi. Meistä on siihenkin ja susta on siihen. Me myönnetään se, että okei, ei mennyt ihan putkeen. Älä viitti lähteä väittelyihin. Se on ihan turhaa. Sä tunnet sen, miten sä et halua enää väitellä, eikä ole tarvetta olla silleen varsinaisesti oikeassa. Antaa niitten ihmisten olla. Sä annat niitten ihmisten olla, kenellä on se hirveä tarve olla oikeassa. Sä et viitti sun arvokasta energiaas tuhlata niihin. Aina hyvä vastaus sellaisiin tilanteisiin, missä joku lähtee inttämään, on hymy. Katso silmiin ja hymyile. Ja katso sitten, miten se henkilö reagoi. Sieltä yleensä tulee ihan toisenlainen reaktio, kuin mitä sä ikinä osaat odottaa, ja sä saat sen toisenkin ihmisen pysähtymään. Miettimään sitä, että no kannattiko. No ei kannattanut välttämättä. Ja hän oppi jotain. Eli silläkin hetkellä oli taas tarkoitus. Kun sanotaan, että jokaisella hetkellä on tarkoitus, kaikki asiat tapahtuu syystä. Ja sitten herää kysymys, että no mikä syy tällä asialla sitten oli, kun tämä tapahtui. Ei meidän tarvitse selittää niistä joka ikistä. Me ei välttämättä saada edes koskaan tietää sitä, koska se mitä me tehdään ei välttämättä vaikuta meihin itseemme. Tai siihen ihan meidän lähipiiriin. Se, että me jossain kauppakeskuksessa ollaan just niiden ihmisten kanssa, ketä siellä on, niin sä oot siellä syystä. Sä kävelet sen kauppakeskuksen käytävillä juuri syystä, sä olet siellä kaupassa juuri syystä. Ja se sun vaikutus voi olla sellaiseen, mitä sä et saa koskaan tietää. Saat energiaa, sun energia vaikuttaa aina. Se vaikuttaa tässä kokemuksessa, mitä me ollaan kokemassa. Sulla on käytettävissä rajaton määrä voimavaroja koko ajan. Jos sulle tulee semmonen tenkkapoo, että hei, nyt mä en tiedä mitä mä teen, niin kuvittele, että sä oot vaikka MacGyveri, ihmemies. Sehän keksi ratkaisu aina kaikkeen. Mitä ihmemies tekisi? Sä oot nyt se ihmemies. Mitä ihmemies tekisi? Veät sun omat MacGyverit sieltä. Pysähyt, mietit, niin jo alkoi tulla ideoita. Sä et ole koskaan jumissa, sä et ole koskaan vailla vastausta pysähtymiseen. Se kyllä vaatii. Muista pysähtyä. Päätä tänään, että sä pysähyt. Tänään mä pysähyn ja katon asioita aina vähän pidempään. Se ei ole sitä, että niitä jäädään märehtimään, mutta pysähy. Tiedosta se oma reaktio, ne omat tunteet. Tänään sä opettelet jonkun uuden asian. Luet jonkun faktajutun, ihan mikä sua ikinä kutkuttaa tietää. Kuunteletko joku toinen kertoo sellaisesta, mikä sitä sytyttää. Hanki joku uusi tieto itsellesi. Niistä alkaa kertyä sellaista virtaa, joka pystyy myös ohjaamaan. Sä tiedät sen tunteen, kun sä löydät itse sellaisesta tilanteesta, missä puhutaan siitä, mitä sä oot just tyyliin lukenut netistä, nähnyt telkkarista, saanut edellisenä päivänä opetella tai tietää tai vaikka sekunti ennen sitä tilannetta. Sä oot nähnyt, teille tulee puhetta jostain jutusta, joku kysyy sulta jotain ja sä osaat vastata siihen. Sen takia, että hetkeä aikaisemmin
tai ihan siinä lähimenneisyydessä sä satuit just törmäämään siihen aiheeseen. Ja se aihe oli luultavasti jotain sellaista, mistä sulla ei ollut koskaan entuudestaan ollut mitään tietoa. Sä et ajatellut, että sä oot edes sellaisesta kiinnostunut. Ja silti sä toimit siinä hetkessä silloin aikaisemmin silleen, että sä kävit lukea sen, katoit sen ja se osoittautui hyödylliseksi. Sitten sä mietit, että olipa sattumaa. Sä tiedät, ettei ollut sattumaa. Se oli just sitä synkroniaa, mikä ohjaa meitä joka hetki siihen seuraavaan. Eli jos sä teet joka hetki sen, mikä sua sytyttää eniten sillä hetkellä. Jos jossain asiassa on pikkusenkin enemmän semmoista intoa ja sytytystä kuin jossain toisessa, niin ala valitsemaan sen perusteella. Me valitaan joka päivä koko ajan sellaisista aivan tuiki tavallisista asioista. Ja sitten me mietitään sitä, että eihän mulla ole näihin mitään intoa, että mistä toi nyt jauhaa tuolla. Miksi ihmiset puhuu siitä, että pitäisi tehdä sitä, mikä sytyttää ja mikä innostaa, niin aina. Mutta jos sä pysähyt taas siihen hetkeen, mieti sitä, että okei, mulla on nyt nämä vaihtoehdot tästä. Missä näissä olisi kaikkein eniten sitä intoa, että minkä mä teen seuraavaksi? Ja sit mietit, tuliko se puhtaasta lähteestä? Sä et käytä tota intojuttua siihen, että sä välttelisit. Mä luotan suhun. Sä käytät sitä siihen, että sä löytäisit. Sä käytät sitä voimavarana. Se on aivan mieletön voimavara.